Väitän, että meidän bändi on saanut kyllä osakseen sitä paskaa niin, niin paljon, että suoraan tai välillisesti sitten, että on paljon tehty huonoja päätöksiä ja paljon on tehty niin kuin, itsestäkin riippumattomista syistä, niin ollaan jouduttu semmoiseen tilanteeseen, jossa ollaan niin oikeasti ihan vittu syvässä kusessa. Et niin kuin, ja siitähän tuo leffa kertoo. Niin kuin, tai siis paljon on just sitä, että et niin kuin, ei niin kuin, mutta toisaalta kun ei tällaista leffaa kannata lähteä tekemään, koska se oli alun perin kyllä sovittu, että ei, että kaikki pitää kertoa. Siis niin kuin, sit, niin kuin kaikki mitä pystytään juridisesti kertomaan, että esimerkiksi tämä, että kun nyt on kaikki kysynyt tästä, että mikä on tämä velkajuttu. No ongelma on se, että juridisista syistä niin minä tai bändi me ei voida puhua siitä, koska kyseessä on sellainen sopimus ei kotimaahan, vaan sellainen juttu, jossa me tehtiin settlementti ja vaikka me tavallaan voitettiin siinä settlementissä useita satoja tuhansia, niin me silti jäätiin vielä velkaa useita satoja tuhansia. Eli sopimus tällainen, mutta siitä ei saa sanoa yhtään mitään, tai sitten on taas kohta lisää velkaa. Niin, niistä tulee miljoona. Joo. Ykkönen eteen saa. Niin, voi tai nolla perään. Niin. Että siis tilanne on sellainen, että totta kai sen halusi kertoa, mutta tän enempää kuin siitä ei voi kertoa muuta kuin sen, että itse emme, bändi ei koskaan niitä rahoja koskaan nähnyt. Joo. Ja me vielä koettiin itse olevamme oikeassa tässä riitatilanteessa, mutta meille annettiin niin kuin erittäin niin kuin vankat neuvot juristeilta meillä ja ulkomailla annettiin, että nyt on muuten sellainen juttu, että tässä on vaikka, jos oikeutta käyttäisi varmuudella Suomessa, niin voittaisitte, mutta jos käydään ulkomailla, niin voi olla, että häviätte, jolloin olisi vielä. Eli kannattaa ottaa sopimusta myös. Mutta siis nämä on tällaisia juttuja, että vaikka me ollaan aina bändinä yritetty olla helvetin tarkkoja kaikesta, mihin me sen nimi laitetaan. Siis niinku ihan niinku anaalisen tarkkoja saatana koko ajan. Niin silti aina lipsahtaa. Siis se on... Tai niin kun minä nyt tietenkin muista aloista juuri tiedä, mutta tämä on kyllä sellainen ala, jossa niin kuin on kaikenlaista vipeltä ja vilunkiveijaria. Ja se on kuitenkin bisnestä. Ja silloin niin kuin siinä kohtaa, kun puhutaan bisneksestä näin, niin voi joutua aikamoisiin niin kuin, vaikeuksiin. Ja vaikka kun, no, meidän kitaristin renttua lainatakseni, kun meitsi vaan halusi vetää skebaa. Joo. Mut sit se yhtäkkiä olet, sulla on firma ja sulla on vittu kaikenlaista ja sun pitäis muuttukin bisneksessä. Niin. Mulla on ilo ja kunnia lukea teille nyt elokuvan päähenkilöltä, Mr. Lordilta, tai ehkä pikemminkin Tomilta tullut viesti. Näin hän kirjoittaa. Terkut faneille, niille jotka on paikalla, jotka on paikalle jaksaneet valua, no miksei muillekin. Vaikka eihän ne ole näitä terkkuja siellä kuuntelemassa. No anyway, toivottavasti tykkäätte lehvasta, oikein hyvähän siitä tuli. Mutta elkeä fanit nyt sitten järkyttykö. 1,5 tunnin päästä tiedätte mitä tarkoitin. Jos ihmettelette, missä mie tai bändi ollaan, niin tossa Kankaallahan ihan just. Ja sitten sen jälkeen Tomi lähettää ohjaajalle henkilökohtaisia terveisiä, jotka on niin lappilaisen lupsakkaa alapäähuumoria, että mä näytän ne vain kahden kesken. Tässä on kaikenlaista tällaista asiaa tässä dokkarissa, niin kuinka paljon sulla oli sitten loppujen lopuksi päätäntävaltaa siihen, kun se oli valmis, että pystyisi sanoa, että tää pois vai? No ei siis kyllä, kun me lähdettiin siitä, että se siis niin, siis totta kai oli päätäntävaltaa näin, mutta toisaalta myös kyllä ohjaajalle annettiin myös vapaita käsiä ihan niin kuin Siis ne niin kuin aiheet, mitkä rajattiin ulkopuolelle, niin enemmänkin sinne kävi niin päin, että me oltaisiin haluttu näyttää jotain asioita ja kertoa jotain, mitä sitten ohjaajan valinta ei ollut. Joo. Mutta se niin kuin asia, minkä takana bändi ei seiso, on se, että tuossa teatteriversiossa näytetään yhden jäsenen kasvot. Ja se on sellainen, että bändi ei koskaan sitä hyväksynyt eikä tule ikipäivänä hyväksynyt edelleenkään niin kuin kasvojen näyttäminen
minkään Lordin jäsenen kohdalla, niin bändi ei koskaan allekirjoita eikä tunnusta yhtään jäsentään niin kuin, kasvoilla. Niin, että siinä on niin kuin sellainen, sellainen suurin niin kuin riitatilanne tai mikä se on, miksi voi sanoa. Että sen takia tuon teatteriversion takana, niin tämä bändi ei voi seisoa siltä osin niin kuin 100%. Sen takia sä et ollut jäänyt messissä katsomassa? Sen takia bändi NS boikotoi tuota ensiltään, koska me ei voida yhtä, no mistä meidän bändi on kuuluisa, jos jostakin, niin se on siitä, että me ei näytetä, ja toi on sellainen veto, että ikävä näin sanoo, mutta että kyllä niin ohjaaja Haase vanhana nuoruuden kaverina vielä, niin kyllä se luotto meni niin kaveriin niin ihan täysin, että se on niin kuin, joutui sinne mustan kirjan sisään nyt meikäläisen kirjoissa, että ikävä näin, mutta se on, mieko otan sen niin hyvin henkilökohtaisesti ja koko bändi meillä, että ja kaveripiiri, että se on niin sellainen henkilökohtainen niin kuin luottamuksen pelittäminen. Mutta se ei tarkoita sitä, että leffa olisi paskeja, niin ymmärrän sen totta kai siis sen leffan kannalta. Siis leffan kannaltahan se on niin kuin erittäin hyvä toimiva kohtaus. Mutta ei toimi teille. Mutta se ei toimi meille meidän pelisäännöllä, se ei toimi. Joka se tarkoittaa sitä, että me ei voida sitä niin kuin seisoa sen kohtauksen takana millään tavalla tietenkään. Koska se on niin kuin sitten myös sellainen, niin kuin, että jos me seisoo sen takana, niin se on niin kuin tavallaan niin kuin hyväksyntä sille. Joo. Me ei voida sitä hyväksyä. Mutta tämä nyt meni nyt pikkusen vähän aiheen toiselle puolelle. Jos siirrytään Dokkarista ihan Lordiin, niin mitä bändille, uusi levy on tosiaan tulossa ihan pian lokakuun lopussa, mitä talvi, syksy, keikkaa, ulkomaita? No siis nythän me oltais haluttu helvetisti lähteä niin kuin heti tuossa, niin kun levy tulee ulos ensimmäinen päivä, niin ei kun hetki, 37 päivää se tulee tietenkin Halloweena, niin. Niin me oltais haluttu helkkarista lähteä heti sitten marraskuussa jo rundille, mutta sitten meidän niin keikka-agentuuri päätti, että rundi itse asiassa lähtee tammikuussa, että me lähdetään sitten 10 viikon perusrundi Eurooppaa tahkoon ja tammikuussa sitten, että se näyttää sitä, että voi olla, että tässä on niin ensimmäistä kertaa taas monen vuoteen niin ihan niin oikea lomakin ehkä jopa. Mutta en minä nyt tiedä, siis se mun loma on sitä, että me on kämpillä ja raavin munen ja kato TV:tä, mutta se on niin vittu mahtavaa. Että minähän en lomalla niin ulkomaille lähde tosiaan, kun siellä on niin töissä.